Moi! Mä oon tällä rannalla. Ensin mä pelaan lentopalloa. Yksin! Onko nyt valmista? En minä tiedä, sainko mä sitä kiinni vai. Aivan sama. Nytten tässä on 2. Pause. Tässä on 2. Sotkeva hyppää veteen. Vai. Joo. Mä upposin tähän hiekkaan. Voitteko auttaa? Okei. Täällä ollaan. Selvisin. Pause! Tässä on 3. Sotkeva kaivaa kuopan. Mä hautasin itseni kuopaan. Kyllä minä täältä pois pääsin. Pause 6. No niin. Nyt taas on 4 sotkeva juoksee. Tässä on 5 sotkevaa on puistossa. Tässä on 6 sotkevaa leikkii puistossa. Ei katella käy samalla tavalla kuin siinä voi Ei voi 2. Voi nämä stuntit. On aamutoimet ja iltatoimet. Kyllä se niissä. Mitä teen vaikka? Mä taidan mennä. Hei, se on kaukoputki. No, pikkupoika tuli katsomaan. Hei, ei täällä näe mitään muuta kuin pinkit jalat. Sotkeva tuu ulos sieltä. Okei, sotkeva menee ohjaamaan. Mutta mihin sotkeva nyt ei katsoisi? Näettekö sotkevaa? Mitä te? Oho, sotkeva onkin aarearkussa. Nyt sotkeva menee ohjaamaan. Nyt ajetaan. Mä täällä mennään uimaan rannalle. Sinä kävit jo. Mutta kun uimaan. Ei enää. Pause. Täällä mä jossain olen. Mutta onks tää semmonen yksi juttu? Tässä mä ainakin pelasin lentopalloa, mutta testataan yksi juttu nytten. 3, 2, 1. Jaa! Se oli hyvä! Mutta mikäs tämä sitten on? Hoplaa! Entäs tämä? Heijä! Missä mä nyt olen? Mutta nyt sotkeva menee istumaan penkille. Vai miten se nyt sanotaan?
Mutta hei hei, nähdään taas joskus. Milloin? Ensi viikolla. Me kuvataan joka viikko yleensä videoita, mutta ei joka päivä. Vaikka tahtoisittekin. Missä mä olen?